Potturaria nyt menossa. Meillä on tauko, musiikkitauko. Katsokaa. Onko minä joulupukki? Joo, sehän on tiistai päivä ja... Tiistai päivä ja pitää tuossa postissa lähteä. Postissa käymään, sinne on joku paketti tullut, en tiedä mikä. En ainakaan muista, että olisin mitään tilannut. Äkki selittää. Mutta siinäpä tuon näkytä, mitä sinne olisi tullut ja... Jokuhan tuossa kysyi, että onko tuota viikonloppuna radiota nyt. Ei oo kyllä nyt viikonloppuna, että oli kyllä semmonen rapula vittu. Sunnuntaina oli semmonen rapula vittu. Se oli pian halka sun rapula vittu. Tuntui, että pienä jäähtää ja tuota. Muonantaikki oli ihan väsynyt olo. Tänään vasta on vähän sillä... Tänään vasta alkanut sillä normalisoitumaan. Niin tuota... Ei vittu pysty vua, ei vittu. Tai sitä on sitten tuota radiota niin semmoseen... Ne 3 viikon välle voi radiota olla. Ei nyt ihan 7 kuukauden taakkoa tulee nyt, mutta... Ne 3 viikkoa aina on semmonen sopiva vittu, ei näitä kestä. Ei näitä rapulata kehto muuten. Eihän se oo se kirje sillä, kun se on 4:30 vasta siellä saatanan postissa. Tää 4:30 vasta. No se pitää sitten käydä hakemassa 4:30. Se on ilmeisesti taas jossain postinjakajan mukana se paketti, vaan missä lii. No niin, se täytyy olla. Jos sen 4:30 suopi tuolta vasta, niin se on silloin postinjakajan mukana. No onkos postinjakaja tänään kolokutellut ovelle? No eipä oo kolokutellut. Perkele. Tästä sen näkyy, että oli se nyt se kirje postinjakajan mukana. Tai olipa se mitsä tahansa, niin ei se kotti ikinä tule, että... Sitä joutuu tuossa saatana kissoja ja koirin kanssa ehtimään, että mikä siltä nyt on tulossa. Vittu. Tuossa kun miettii, niin annan sitä tosiaan avoimesti tuonne YouTubeen tullut kerrottua kyllä niin... Sukupuolitaavista lähtien kaikki, että millä on kartiomuotoista munnoja. Ja millä on ollut kartionmuotoinen muna ja millä on ollut sieniplantasi munansa, että tuota... Jos miettii loppuisen, nehän on ihan kivoja semmoset pikkusukupolitaavit, niin... Tuota... Kyrvessä on vittu omaa sieniplantasi, sitä voit... Käät sinä lääkärissä ja... Yhdessä etit tän kirjasta, että mikä sieni täällä on ja... Sitten saat kotiin mukaan semmosia kivoja pensseleitä, millä voit sitten sivellä sitä kyrppeä aina ja... Kasvattaa sitä vitun plantaa siinä kyrven juuressa, niin perkele. Ei se paha oo, ei se paha ajaa vietettä oo se. Mutta tuota... No eihän se, mutta jo toisaalta, niin jos mietti, niin... Eihän se minun häppeä oo, että se vaan kertoo se, että mitenkä paska persisiä akkoja sitä on. Ja tästä ei oo tavarasta niin sanotusti kyllä huolta pietimettä. Eilen tuli katsottua sitä ohjelmaa tästä Gordon Ramsay. Kuppilat kunto. Ei vittu, että se... Vittu, että se rämsee kyllä. Kyllä se ukko vittuilla on nimittäin nää ohjelmassa niille, kun... Ne on ne kuppilat vähän niin, niin sanotusti persillä. Gordon Ramsay. Pottukoira, pillut kunto. Ja just sillä on se, kato se... Jos just sillä se pottukoira ja pillut kunto ohjelma, että... Ensin siinä niin otetta se akka. Sillä on se, että ensin niin se akka on tutkittaa ensin sitä akkoa siinä. Paperin, otetta niin paperinpala ja pyykästään persistä. Mitäs vittua, sullahan on perse paskassa. Kuvitteletko sinä saatana, että tämmöisellä persillä nussitaan? Täällähän on paskarinkulla persereijä ympärillä. Saatana. Mitä se tämmönen peli on? Perkele. Alaan mennä sitä nyt. Sitten pillukarvotus. Karvotus. Jaha, ja karvotus. Vittu. Täällähän on semmonen puska, että tähän pitää saatana vittu kuule niin raivoa saahakke.
Sitten on se loppujuttu on siinä. Kaikki olisi kunnostettu paperilla pyyhkästä sitten, niin ei tulisi paskaa persistä ja näin. Sinä olisi iloinen mieli. Sitten jos kaikki iloisia, ai ja vittu ja... Nussi sitä akkoa tukasta kiinni mulaa suuhun vittu. Ai, persit on kunnossa vittu. Jälleen yksi onnellinen perse ja pillut on kunnossa vittu. Mikä se siellä? Bruno siellä pitää elämätä. Munaa pystyssä heiluu, tulla pitkin asuntoa saada. Hei herra kaktuksen poika. Oletko sinä kaktuksen poika tulossa sieltä mökiltä tänään? Täytyy nyt soittaa herra kaktuksen jumalalle. Raa!